18.30 kohtaan Ruotsista Slagskeppet-salilta Rodrigo Ojandelin. Me ollaan Roden kanssa kerran jo aikaisemmin oteltu. Tällä oteltiin Tukholmassa amatöörisäännöllä ja silloin mä hävisin Rodelle pisteelle ja se jäi vähän kaivelemaan. Ja nyt sitten promoottori tarjosi mulle mahdollisuuden otella uudelleen Rodea vastaan ja Rode tietenkin tarras kiinni tilaisuuteen ja aikoo tulla näyttää mulle uudelleen, että mistä kana pissii. Mut mä oon kyllä sitä mieltä, että nyt kun otellaan ammattilaissäännöllä, niin paikka kääntyy meikäläisen eduksi. Tiukka matsi tulossa tietenkin, kun molemmat tuntee toisensa hyvin ja Rode on about mun mittainen. Me ollaan tietenkin saman painoisia ja tyylillisestikin ollaan aika saman tyylisiä, että varmaan mitään suuria yllätyksiä kummallekaan kehässä ei tule. Ja todennäköisesti se, että kummalla kestää kunto paremmin ja pystyy vahvemmin pitämään tahtia yllä koko ottelun, niin se varmaan vie ottelusta voiton. Ja kuntohan tietenkin aina mulla kova, niin se kertoo sen, että mä voitan. Viimeistään pisteellä, mutta mieluiten tietenkin ennen täyttä aikaa. Fight Festival 30 on monta mielenkiintoista ottelua ja yhtenä pitää nostaa esille tietenkin Jussilan Jarkon EM-tittelin puolustus potkunyrkkeilyssä. Niinhän sanotaan, että mestari ei ole mestarina, kun on kerran menestyksekkäästi puolustanut titteliä. Ja nyt Jarkolla on se paikka, että haastaja saapuu Belgiassa yrittämään ryöstää Jarkon tittelipyötä. Ja nyt Jarkko tosissaan sitten pistetään tiukan paikan eteen. Ja totta kai Jarkolle toivotan suuresti onnea otteluun, mutta innolla odotan myös, että pääsee kehän ääreen katsomaan, että miten ottelu ihan erältä etenee. Fight Festival 30 pääottelijana toimii Alexander Slemenko Venäjältä. Ja Venäjän kaveri on tosi tiukka ilo tulit, että kaveri on käynyt kahdesti jo kisahallin kehässä ottelemassa ja käynyt tässä sitten edellisvuonna 2010 niin voittamassa Jenkeissä Bellator-turnauksen keskisarjassa. Ja siitä Alexander kuittasi roisit 100 000 Amerikan taalaa ja nyt sitten kaveri nähdään Suomessa Helsingissä kisahallin kehässä. Ja aika ainutlaatuinen tilaisuus, että tämän tason maailmanluokan ottelija tulee Helsinkiin ottelemaan. Ja se on ihan varmaa, että kun Slemenko kehään tulee, niin sieltä tulee kaikki maailman mahdolliset tekniikat mitä epämääräisemmässä järjestyksessä, että ei varmuudella tule tylsää ottelua. Fight Festival 30 nähdään Suomen lupaavin vapaaottelija Markus Vänttinen Porvoosta. Kevyen raskaan sarjan tykki kohtaa Edwin Divisin Jenkeistä ja tiukka matsi tulossa. Totta kai innolla kannustetaan omaa treenikaveria voittoon. Ja mullahan avainpaikat taas kehän laidalla katsoa, kun Markus ottelee. Ja totta kai se on ihan varma, että meitä tulee Porvoosta bussilla asteittain, että siellä on muitakin hurraamassa Markusta. Ja totta kai Markuksen ura on kovassa nousussa ja kovassa kiidossa. Ja tässä tulee olemaan toivon mukaan taas yksi viilto kivääri perään ja hyvä nimi Markuksen listaa. Ja tästä sitten ilo odottaa seuraavakin matsia. 12.3. Töölön kisahallissa Fight Festival 30. Suomen ykköspromootio kamppailulajeissa. Täräyttää kivikovan kortin. Tule katsomaan. Niin minäkin teen. See you.